Muutaman kuukauden etätyöskentelyn jälkeen mukava nähdä sinua, Mikko. Kuin myös sinua, Tiina. Kemira on julkistanut puolivuosikatsauksensa 2020. Millainen oli Kemiran toinen vuosineljännes tässä epävarmassa markkinaympäristössä? Kaiken kaikkiaan Kemiralla oli hyvä toinen vuosineljännes, kuten oli ensimmäinenkin vuosineljännes. Ja jos miettii tätä toista vuosineljännestä, niin sitäkin leimasi edelleen hyvin paljon tämä COVID-19-pandemia ja nyt myös siitä johtuva talouden hidastuminen. Vaikutus toisaalta Kemiran toimintoihin, meidän operatiivisen toimintaan on edelleen melko rajallista. Eli kaikki meidän tuotantolaitokset ja toimitusketju on toiminut ilman merkittäviä häiriöitä tässä Q2 aikana. Jos sitten toisaalta mietitään tätä talouden hidastumisen, öljyn hinnanlaskun vaikutuksia, niin kyllä ne kuitenkin vaikutti meidän raportoituihin lukuihin, eli erityisesti se näkyy meidän vuosineljänneksen alemmissa myyntimäärissä, ja suurin negatiivinen vaikutus oli nähtävissä meidän oil and gas -liiketoiminnassa, erityisesti liuskekaasussa ja öljyssä, ja kokonaisuutena meidän oil and gas -liiketoiminnan liikevaihto laski 65%. Tämän seurauksena meidän liikevaihto kokonaisuudessaan laski 12% 583 miljoonan euroon tässä toisella vuosineljänneksellä. Mutta kuitenkin se, mihin oltiin tyytyväisiä, meidän kannattavuus pysyi vahvana. Eli meidän operatiivinen käyttökate pysyi melko vakaana 106 miljoonassa eurossa. Ja tämän taustalla oli alemmat muuttuvat kustannukset sekä hyvä kiinteiden kustannusten hallinta. Ja totta kai myös meidän uudet investoinnit, mitä me ollaan tehty Kiinassa ja Alankomaissa, niiden positiivinen vaikutus meidän käyttökatteeseen jatkui. Ja kokonaisuutena meidän operatiivinen käyttökateprosentti parani 18,1%. Jos katsotaan vähän tarkemmin meidän segmenttejä, Pulp and Paper, siinä liikevaihto laski 4%. Tässä taustalla oli erityisesti alhaisemmat myyntimäärät meidän paino- ja kirjoituspaperituotteissa. Mutta toisaalta kuitenkin tälläkin puolella operatiivinen käyttökateprosentti Pulp and Paper-segmentissä kokonaisuudessaan parani selvästi 18,4%. Tässäkin taustalla oli alhaisemmat muuttuvat ja kiinteät kustannukset. Industrial Water-segmentti toisaalta, siellä liikevaihto laski 22%. Tässä kuten mainittua, niin tämä pandemian ja öljyn hinnan lasku, se näkyy erityisesti meidän liuskekaasu- ja öljybisneksessä, jossa oli huomattavasti alhaisemmat myyntimäärät verrattuna viime vuoteen. Mutta kokonaisuutena kuitenkin operatiivinen käyttökateprosentti pysyi melko ennallaan 17,7%, huolimatta näistä merkittävästi pienemmistä myyntivolyymeista, eli meidän käyttökatetta tuki alhaisemmat muuttuvat kustannukset. Kemira päivitti toisen vuosipuoliskon näkymät. Avaatko vähän tarkemmin näitä nykyisiä näkymiä? Kyllä. Jos mennään ensin vähän taaksepäin, niin Kemira tosiaan perui näkymässä vuonna 2020 huhtikuussa, sillä sillä hetkellä oli merkittävä epävarmuutta, mihin pandemiatilanne kehittyy siitä ja mihin myöskin öljyn hinnan lasku kehittyy siitä huhtikuisesta tilanteesta. Ja kuten tosiaan mainitsit, niin olemme nyt antaneet puolivuosikatsauksen yhteydessä ohjeistuksen vuoden 2020 toiselle vuosipuoliskolle, ja meidän ohjeistuksen mukaan me odotamme, että meidän operatiivinen käyttökate on pienempi vuoden toisella puoliskolla verrattuna vuoden ensimmäiseen puoliskoon. Eli odotetaan, että meidän operatiivinen käyttökate on alle 214 miljoonaa euroa. Mutta totta kai, vaikka olemme antaneet tämän ohjeistuksen, on edelleen tähän COVID-pandemiaan liittyvä epävarmuutta. Meidän ohjeistus olettaa, että meidän operatiivisessa toiminnassa ei ole merkittäviä häiriöitä. Ja toisaalta, jos mietitään kysyntäoletuksia, niin me oletamme ja odotamme, että kysyntä vuoden toisella puoliskolla on noin toisen vuosineljänneksen tasolla molemmissa segmenteissä. Jos mietitään tarkemmin, niin odotetaan, että paino- ja kirjoituspaperin kysyntä pysyy heikkona, ja toisaalta me ei myöskään odoteta, että liuskekaasu- ja öljykysyntä tästä merkittävästi elpyy vielä tänä vuonna. Miten COVID-19-pandemia on vaikuttanut Kemiraan? Mitä toimenpiteitä on tehty ja mitä vaikutuksia odotetaan? Kuten tuossa lyhyesti sivuttiin, niin vaikutus tosiaan Kemiraan on ollut toistaiseksi melko rajallinen. Mikä tässä on auttanut on se, että kemian teollisuus, meidän asiakasteollisuudet on pääsääntöisesti luokiteltu yhteiskunnalle kriittisiksi toimialoiksi näissä maissa, joissa on jonkinlaisia rajoitustoimenpiteitä taloudelliselle aktiviteetille. Eli nämä rajoitukset eivät ole vaikuttaneet meidän tai meidän asiakkaiden toimintaan tähän asti.
Jos mietitään tehtyjä toimenpiteitä, meillä on edelleen meidän alueelliset kriisinhallintatiimit pystyssä seuraamassa tätä tilannetta, miten se vaikuttaa meihin, miten me voimme lieventää tämän tilanteen vaikutuksia Kemiraan, jotta voidaan turvata meidän liiketoiminnan jatkuvuus. Kaiken kaikkiaan meillä on melko konservatiivinen lähestymistapa tähän tilanteeseen, jotta voidaan turvata meidän työntekijöiden ja totta kai myös muiden sidosryhmien turvallisuus. Ja totta kai tästä johtuen olemme tehneet edelleen etätöitä. Tämä koskee kaikki, kenelle se vaan mahdollista, myös meitä Kemiran sijoittajien viestinnässä, ja siirtymä tähän etätöihin on sujunut oikein hyvin. Jos toisaalta mietitään vielä muita tehtyjä toimenpiteitä, niin meidän oil and gas -liiketoiminnassa tehtiin tiettyjä uudelleenjärjestelyjä tässä toisen vuosineljänneksen aikana, jotta voidaan paremmin vastata tähän tämänhetkiseen markkinatilanteeseen ja alempaan markkinakysyntään. Ja tästä johtuen me kirjattiin sitten noin hieman vajaa 2 miljoonan euron uudelleenjärjestelykuluja toisella vuosineljänneksellä. Jos katsotaan eteenpäin, kuten mainittu, olemme antaneet ohjeistuksen loppuvuodelle. Se olettaa, että meidän kysyntä H2:lla on noin Q2:n tasolla, mutta totta kai jos mietitään pidemmällä tähtäimellä, niin vaikea sanoa tarkasti, mitkä vaikutukset ovat meidän asiakaskysyntään. Se riippuu hyvin paljon, mihin tilanne tästä etenee, miten se elää, ja totta kai myös, miten tämä talouden elpyminen tästä lähtee käyntiin, ja tämän pandemian mahdollinen toinen aalto voi totta kai johtaa lisärajoitustoimenpiteisiin, sitä kautta vaikuttaa meidän asiakaskysyntään, ja totta kai jos tilanne tästä huononee, niin emme voi poissulkea, että meidänkin operaatioihin voi olla jonkinlaista vaikutusta, mutta toistaiseksi vaikutukset on olleet rajallisia. Mikäli jos katsotaan, tai jos pohditaan vielä, mikäli tilanne tästä pahenisi, BKT-ennusteita laskettaisiin loppuvuodelle, on mahdollista, että nähdään vaikutus pulp and paper-segmentin muillakin osin kuin paino- ja kirjoituspaperikemikaaleissa. Ja toisaalta sitten, jos BKT-ennusteita laskettaisiin, niin industrial water-puolella odotetaan, että vaikutus on selvästi suurempi teollisessa vedenkäsittelyssä kuin toisaalta kunnallisessa vedenkäsittelyssä. Mutta kaiken kaikkiaan toistaiseksi vaikutukset ovat olleet rajallisia, mutta totta kai tähän pandemiaan liittyy vielä huomattavaa epävarmuutta. Kiitos haastattelusta, Mikko. Nähdään taas seuraavan tulosvideon tiimoilta viimeistään lokakuussa. No toivotaan kuitenkin, että ennen sitä. Hyvää kesää. Samoin, hyvää lomaa, Tiina.